No niin. Kalaa saa tosi ihan käytti aikaisemmin ja mulla on tuossa nuovorissa nyt kalakaveri. Lähettää huomenna. Huomenna lähettää 7 aikaa aamulla. Aamukalla. Tänään ei niin ottanut. Kyllä se nyt jo, että tää tullut, mutta ei se ollut semmoisella otilla, mitä se olisi pitänyt, että hyvällä otilla, kun aika paljon ne pyöri siinä ympärillä loiskin, mutta ei niin, niin kovalla syönnillä ollut kuitenkaan. Koitetaan sitten huomenna aamuna uudestaan. Pikkusen viskellä tässä. Minä pyrin GoProlla laittamaan niin paljon kuin mahdollista raakana nuo videot. Se niitä tarvitsisi editeä, kun se editointi aina puottelun tällä sitten kun minä ymmärrän, että miksi on se editointiohjelma, se ei ole oletuksena, että se pitäisi oletuksena se, mikä se on nyt se. Kaikki, mitä siinä alkuperäisessäkin pätkässä, niin renderö se sama, mutta kun se aina niihin kanssa sijaa, että se puottaa niitä vähän. Mutta. Ja sitten on pakko melkein editeä niitä kalastusreisun juttuja, kun kamerahan nyt ei voi koko ajan vielä olla jatkuvaa, että sitten kun rupeaa ottia ja hyvin syömään, niin voi taas laittaa pitempiä pätkiä. Enää, että se on vähän semmoista sietämistä, mutta eiköhän se tästä. Niin. Semmoista me suunniteltiin kanssa, kun tuo kalakaveri, niin se harrastaa sitä joosella ampumista, se metästäkin joosella, niin laitettais tuohon Phantomiin niin ilmapallo ja se ampus se ilmapallon siitä Phantomista. Siitähän tulisi ihan mukava video, kun vetää se. Ajatellaan, että jos vaikka liikkuvankin kohteessa, liikkuvassa Phantomissa on se ilmapallo ja siihen joosella mitä rikki sen. Se voisi kuvata niinku se laittaa semmoista kulmaa, että se näkyy sitten, kun se nuol tullut kamerakuvaamaan sinne suuntaan siitä kopterista. Siinä näkyy, kun se nuol tullut sitä kopteria, sitten hidastaa sitä vähän. Ja toinen olisi tämä sitten, tämä olisi rinnassa, niin kuvaisi tällä sitten. Sen kuvaisi tällä, kun se ampui sen nuol. Semmoinen myös otetaan tehdä vielä. Kyllä sillä pitää osata aika hyvin ampua, jos osso niin on pejällä liikkuviin. Ja ossokkihan se, kun se vetää sitten. Semmosia pikkuajatuksia. Tässä ennen finaalia Suomen peliä vähän nakeilla. Sitten päästään jännittämään, ottaako Suomi 3. maailman mestaruus. Kaikki miehissä ja 3. niin kuin tänä vuonna. Nuorissa on tullut 2 ja nyt tulisi miehissä 3. Kukka ei ole sitä temppua vielä tehnyt maailmassa, mutta tänne se on hyvin lähellä. Kyllä minä uskon, että Suomi viepi sen finaaliin. En usko, että tuota joukkuetta nyt mikä pyssättä, mutta tiukka peli saattaa tulla, että sitten ei tiukka, että mielenkiinnolla odotan. Antais tuosta nyt yhden haaven, niin saatais vielä yksi tuohon, niin naahle vielä. Eilen tuli se yksi, tänne tuli ne 3, 1 karkas, 4 olisi oikeastaan tänne. Näitä 2 päivää 5. Jos vain tulee monta isompia merkkejä, niin vähän isompi taho. Ihan tuosta 3-4 kilostakin ihan hyvin. Mukava olisi taistella. 5-kilonen, niin senkin kanssa olisi mukava. Vähän painia. Tänään tosiaan eniten otti tärppejä siihen. Kesän kalastusvideon näkyy se pyöreä vaappuhan. Se on semmonen vaappu. Semmonen iso nokka, joka ui aika syvällä. Niin. Siihen tuo tuntuu ottava, mutta siinäkin on niin värit, niin vihreän sävyiset. Ne tuntuu olevan poikko.
Saatana. Kaikki vihreän sävyt ja vihreä oranssi ja kaikki semmoiset kirkkaat. Sitä minä tosiaan sitten Waterwolf. Sanoinko minä eilen Water Predator sen kameran nimessä, joka tullut siihen siimoon. Sen minä ajattelin hankkia. Sittenhän sitä saadaan mielenkiintoista pätkiä sen V-alla, miten sitten näkyy, mutta näkyy sen tilanteen, kun kala iskee. Ja kun se seuraa uistinta ja viehettä ja näin, niin saamme vielä mielenkiintoisempia pätkiä. Jossain vaiheessa hankkia. En nyt ihan heti varmaan, mutta katso nyt kesän aikana. Tässä nyt on kuitenkin niin paljon noita kaikkea hankintoja tullut tehtyä. Niin. Ei liikaa kerran. Koitetaan tuolta välillä. Lymyäisikö se hauki tuohon? Ei tainnut sielläkään lymyitä. Otetaan tuosta vielä yksi kohta ennen kuin. Otetaan sitten videopaketti. Tuo 7 minuuttia rupeaa jo lähenemään. Tänne mä oon tosiaan mukava sitten raakana puotto nämä niin yhtenäisenä pätkinä, niin ei tarvi editointiohjelman läpi niitä aio. Sen takia kehtoo ruveta nyt minkään editointiohjelman läpi ajaamatta siihen jonkun vitu intro ja outro suopetta. Ne on kuitenkin aika turhia loppupelissä. Aika turhia, että miten videon sisältöhän tuluisi aina se tärkeä ole. Pohjassa taas. Joo, eipä ollut hauki sielläkään. Joo. Lopetellaan tähän ja tosiaan huomenna on taas kalastuspätkiä luvassa, kun lähdetään sitten uomukallaan tuossa 7 nurkilla. Toivottavasti sillä olisi uomusyönti sitten. Kalaa otillaan. Jatketaanpa sitten harjoituksia näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.